Eli se voi olla, että se koukku ei ole niin vahva, vaan se on semmoinen. Sitten se on niinku kiertää sitä. Se on niinku vähän. Toinen tekniikka, raahataan se maskittaa sinne mattoon, niin turhattuu se. Niin, mulla on tässä jos Sami tykkää tekniikkaa hittimais, on laittaa tää sääri tai polvi tuohon pohkeen päälle, että se kaveri ei pääse nousemaan sijaan. Voidaan lyödä pari kertaa kaveri joutuu blokkaa sen, niin pitää huomioon oikein se, mitä mä voidaan tehdä. Ja sitten me ujutetaan käsi tuolta. Ja mun vasemman käden sen niinku oikein polven ja oulataan sitä. Sitten toisin käden tänne. Otan vahvan otteen. Ja syödään tänne. Sitten ollaan sen... Kun mä oon päässyt tahteen, niin mä en halua päästää sitten taakse. Mä haluan oikeesti pitää nää vahvasti sinne tarttustyy kasassa. Ja sitten tänne. Näin. Tänne. Me ollaan täällä. Tiedätkö miten se on? Se on ihan mun himan lähellä. Mulla kestää joku 6 minuuttia kävellä sinne. Mäkin oon huomannut. Silloin kun varsinkin on piirretty, kun vastuutaan saa kohtaa. Se meidän on kohdalla meitä. Mulla oli tässä 2 minuuttia. So I'm coaching today at my home gym because my own coach is abroad visiting his family, so I gotta help him out with the coaching. Then he got DJ right here. Cameraman and brother. My G. Thank you.
I did 3 coaching sessions today for 3 different classes. First A team, then the intermediates, and then the beginners. I taught them good things, very basic things, but like very important. It's been a really long day, and I've had 3 coaching sessions. It's been a complete day, as you can call it. And for supper, I'm having pineapple and raw milk, and the rest, oh shit, and the rest of this kombucha. Tasa. Joo. Musta tuntuu, että sillä on Karhu ottaa. hitaasti paksummat. Et pitää ottaa isompi grippi. Se on se sisuvoima, tiiätsä. Se on se. Old man strength. Old man. Siis se paino. Se sanoo ullaista, että se lyö mua. Niin se sanoo uudestaan, että sä väistäisit sen lyönnin. Mitä sä naut? Oi, nyt taustalla olevat. Oi jo. Mä oon hullu, että karvat on hullu. Mä luoneella alle. Mä ymmärrän. Meidän alle. Mä näen sen katseesta. Oi, hyvin tulee. Joo, hei. Kädet pumppiin. Tää on ihan salilla. Start of alive. Sorry bro. No. Hello YouTube. Go to check my channel. Urho Siira, mut mä teen niinku vaan suomeksi ihan, et meillä Lontoota sillä puhussa saat laittaa nyt tekstityksi siitä. Se näkyy tossa. Näkyy siinä. Metsi oli vähän tossa kipeänä. Ja muutenkin 9 päivän reenitauko. Otin 6 erää lukkopoin, niin tuntui hittoon raskalta tänään, niin tosi raskalta, mutta sain kyllä hyvin eriä onnistumisia ja myös hyvin nöyryyttäviä kokemuksia, kun 5 minuuttia koitin tulla alta sideista pois. Suosittelen kaikille, tulkaa kokeilemaan kamppailulajeja. Check this out. Oi, arabipäkkäri. Väistellä niitä ja mut muuten pitää etäisyyden. Sä oot vielä lähellä, Aaron. Vieläkin vielä lähellä. Oot. Tässä näin. Arvossa on paljon lyhyempi.
Amir on ok, että se on tässä. Kato Amir. Nyt se on. Okay, this is my weight currently. I'm trying to get heavier, so it's not going so well. I just want to get like bigger and stronger, get more muscle. But yeah, looks like I'm just gonna have to eat more.